Tässä on tämmönen puoliautomaattilakkauskone kahdella eri altaalla. Koneeseen menee 145 viehettä kerralla. Viehet on kiinni tommosissa kammoissa, jotka on täällä kampa-adapterin urassa. Ne tulee tonne koukulla kiinni tohon uraan, 1,1 millinen ura. Ja jousivoima vetää sen napakasti kiinni sen vieheen siihen uraan ja se ei siinä heilu, koska se on erittäin napakka tuo jousi. Vaaput ja tasapainot tai mitä tahansa siinä nyt tehdään, ne pyörii tässä, ne saadaan pyörimään tossa ja siinä on erittäin helppo maalata sitten samassa kammassa selkä ja kylkipinnat ja massu. Kone lähtee päälle napista painamalla. Säädetyllä nopeudella se laskee. Täällä on säätimet nostoon ja laskuun molempiin omat ja alhaalla säädetyltä korkeudelta se lähtee nostamaan sitten ylöspäin taas säädetyllä nopeudella. Tossa näet kun punainen valo vilahti, siinä on säädin, tota voi laskea ja nostaa sen mukaan mitä lakkapinta tuolla altaassa vaihtelee. Ja viehet kun on noussut lakasta ylös, sieltä ei enää valu mitään, kun se on hitaasti säädetty hitaalla nopeudella kun se tulee, niin se lakan pintapaine on sopiva siinä se, että valumia ei tule eikä siitä valu mitään kun se nousee irti lakasta. Sitten tosiaan voidaan, kun se on irti sieltä, niin voidaan aukaista toi pikahana. Sitten nostaa vähän nopeammin nuo vieheet tuolta ylös ja sit voi laittaa kannen kiinni, että pääsee muihin hommiin ja eikä myöskään liuotin haehdu pois. Kone on siis hydraulinen sillä tavalla, että säiliössä on öljy ja säiliön yläpuolelle tulee tuo paineilma, joka sit on se käyttövoima siinä. Plus sitten, että sähkökaapista tulee käskyt tonne venttiilille ja tonne magneettitunnistimelle. Tämmönen tää kone on ja sopiva kone semmoselle, joka lähtee kehittämään muun muassa toiminimen perustamista tai laajentamista. Tai semmonen oikeastaan voisiko sanoa, että semmonen automaattikoneesta se halvempi versio, puoliautomaatti. Mut kuitenkin niin sillä pärjää aika hyvin.